tuo mukaan. Mikä se sinun mielestä on? Ruma se ainakin on. Ja iso. Ja outo. Jonkin verran pelottava. Mutta myös hieman huvittava. Siinä on ristiriita. Montakin. Se on enimmäkseen kuollut. Ja silti eloisasti lepottava. Se on tyhjää täynnä. Ja massiivinen. Ärsyttävä se on aivan varmasti. Ja ihan vitun tyhmä. Täyttää ikävästi koko pihan. Mihin tässä enää autoja parkkeeraat? Minä en kannata yksityisautoilua. Oletko sinä jokin luonnonsuojelija? Olen. Ja vaihtoehtoihminen? Olen. Ja taiteilija? Olen. Oi vittu. Asutko sinä tässä? Välillä. Mikä tuosta oikein tulee? Golem. Mikä on golem? Ruma ja iso ja outo jokin, joka on aika pelottava ja samalla huvittava. Ristiriitainen kohde. Enimmäkseen kuollut ja silti eloisa. Hyvin ärsyttävä ja ihan vitun tyhmä. Ja se pyrkii täyttämään kaikki paikat sekä maailman että mielen pihoilla. Mistä tiedät? Itse kerroit. Mm-hmm.